Terve. Terve. Tänään meillä on luvassa sokerihaaste. Tässä on niinkö 3 sokeria. Tuolta puuttuu vielä suu. Tässä on suu. Noin. Tässä on 3 sokeripalaa. Ja sitten mun pitäisi saada syötyä ne niinkö mahdollisimman nopeeta. Mennäänpä tänne meidän testihuoneeseen. Vaatehuone. No, mutta kuitenkin. Näkyykö siinä? Meninkä mä kameran pistän. Noin, tässä on 3 sokeripalaa. Eka lähtee näin. Te. Noin. Meni vissiin jonkun minuutti. Ehkä jonkun minuutti 20. No mutta. Mulla on vielä huomenna hammaslääkäri. Nyt pitää tässä ihan kunnolla hampaat, mutta mä otan tämän nettiin nyt, sommari.